Hyvä yleisö, hän on täällä tänään. Suihkun raikas Pirkka-Pekka Petelius. Ai. No niin, päästiin heti hyiteitä, asiaan. Hyiteitä. Eikö hävytöntä nuorisoa? Hävyttömiä poikia, minä sen sijaan olen kokenut irstassika. Pepe, pitkä. Pitkä ura ja saavutukset, niin... Joo. Mä meinasin sanoa, että pitkä pieru oli muuten aito. Se oli myrkyllinen. Niin sanottu vanhan stadin 50-luvun slangilla kestoambra pantiin leijumaan. Se oli. Pitkä ura. Mihin sä sijoitat tällä pitkän uran janalla tämän suihkurallin? Pääskö paukku taas kotiin tänään? Sullahan on todella pitkä toi ura. Mä olen mies! Jopa miesten mies! Nätihän se tuntuu. Hei, ai mihin mä laitan ton suihkurallon? Sanonko mä kuinka syvälle mä laitan sinne, mihin saa aurinko paista? No kysykää nyt jotain viisasta. Ei, ootas hetki. Mulla on täällä tämmönen 80- ja 90-luvuilla... Mikä vuosisata? 1800. Silloin kun jaa, no ei se sit mua koske. Mulla on 1700. Hei, Pepe, ihan vakavasti puhua. Joo. Ei oikeesti. Kun nyt voidaan puhua huomari, kun puhuttiin jo vakavasti. Elämä on vakava asia. Joo. Ihan oikeesti. Näin on. Kaikki valtiopäämiehet on olleet vakavia Paasikivestä lähtien. Paasikivi kerran aivasti, kun se oli Stalinin kanssa, sen tekohampaat joutui Stalinin viiksiin kiinni roikkumaan ja se... Eihän tän näin pitänyt mennä, saatan. Jos me koitetaan sitten vetästä jostain toisesta oksasta, niin sä laulat kuulemma. Laulaa. Älä herranjestas, älä nyt. Älä nyt laula, mutta... Mutta levyllä. Ja meidän mökillä Puumalassa. Luoja kiitos, mä olin jo unessa silloin, mutta Mut se kuuluu Savonlinnaan asti. Pyynnöistä huolimatta lauloin. 10 Joo. vuoden tauon jälkeen levy. Miksi? Anteeksi vaan. 13 vuoden tauon jälkeen. Sori, me ollaan tehty tää taustatyö, mutta eihän miksi? Me mitään... Miksi? Kiusa se on pienikin kiusa. Tää menee ihan päin perin. Luuletteko te pääsevänne mukaan eroon? Ei me näillä tehdä mitään noilla. Älä, siinä oli Roope Salmisen haastattelu. Se meni... No heittäkää tuo kynäkin sitten helvettiin. No niin, mitäs nyt kysytte? Nyt on pojat omillaan. Voisit sä PP kertoa, että mikä sun lempiväri on, niin Hei, turskan punan. Haluutko nähdä sen vielä? No jos tässä suorassa lähetyksessä. Otsikoihin me halutaan. Ei. Lähetys on suora. Tää on käynyt. Turska. Hyi! Nyt pitää jo itsekin. Kattokaa, miten hienot sukat on muuten vaarilla. Hei. Noi on niin hienot. Toiseen pieni oksennustahrakan näytön. Nämähän on oksennusta, nämä just sukat. Muuten on sun ja kesän jäljiltä. Niin on. Hajusta ei ole akun oksennusta, hajusta päätellä. Ei se on. Missä mun stringit on? Hei, unelmat ja haaveet sinkku. Niin Niin me yritetään nyt mennä tähän väkeen. Meillä on 9:30 asti aikaa, kaikki muu jätetään, mutta tää selvitetään. Mistä sä unelmoit? Sinusta. Sä olet mun... Selvä, tää on haastattelu. Ei ku ihan oikeesti.
Ei tästä tule hevohelvettiä. Oikeastaan tästä ei tule helvettiäkään noiden kanssa. Mä varustaudun. Me akuunnelmoi tästä haastattelusta ja tämä meni nyt ihan. Elämä. Että mennään nopeasti. Mulla on tapana nykyään, kun mä puhun ihan vietävän paljon, niin päästä nopeasti niin kuin olennaisuuksiin. Tässä me tultiin heti. Niin mä olin avannut suuta, me oltiin jo olennaisista. Niin, oltiin, niin me jo seisaltaan hässittiin tuossa. Sukat on oksennusta ja pieru on käsitelty, niin tässä on niin kuin tittelit narika. Oiseksi semmoista. Ei mulla kyllä. Tää on mulla nyt sanottiin korvaan, että puoli minuuttia, että pitäisikö PP antaa jotain puhua. Tyhjentyykö pajatso? Tyhjentyy ja tähän penkkiin tyhjentyy. Että vähän tuli tonne PP-sukillekin. Hei, siis oikeesti sitä levystä? No mainosta nyt, sitähän sä oot tänne tullut tekemään, saatana kapitalisti. Kiitos Pirkka-Pekka Petelius. Kiitos rakas yleisö. Yes! Mahtavaa! Katso kokonaiset jaksot ja lisää klippejä MTV Katsomossa.